Morjesta vaan taas! Ja mä oon Ville ja mä oon Videospacesta ja mä oon täällä jälleen kerran puhumassa Cinemadromesta. Cinemadromesta 2019 ja se oli 19. Cinemadrome. Ja silloin esitettiin tosiaan 8 eri elokuvaa ja tämä The Room oli kolmas niistä. Yes sirree, The Room! Mun on pitänytkin aikaisemmin tällä kanavalla puhua elokuvasta The Room, koska mä en tiedä oikeastaan, että mistä hän siinä aloittaisi. No aloitetaan ainakin siitä, että oliko tää nyt neljäs kerta vai kolmas kerta, kun tää esitettiin Cinemadromissa tää The Room. Ja mä oon sen joka kerralla kyllä katsonut ja kyllähän se näin on, että se on aina vaan paranee. Ja tää on siinä mielessä niin kuin erikoinen elokuva The Room, että meillä on ikinä mitään toista, niin kuin Cinemadromissa, mitään toista leffaa näytetty kyllä näin monta kertaa. Ja kyllähän se tuntuu siltä, että tämä on vähän tullut tämmöinen, etteikö niin kuin vakio kalustoksi tämä The Room. Ja eikä syyttä, koska tämä on aina myynyt loppuun. Muuten by the way, toi muuten Lighthouse tänä vuonna oli myyty loppuun. Viimeinen partiopoika oli melkein myyty loppuun ja Cobra oli myyty loppuun ja Blob oli myyty loppuun. Että aika hyvä loppusalto tollain noin niin kuin loppuun myydessä näytöksissä. Eikä ne mukaan huonosti ollut mennyt, kyllä. No niin, anyway, mutta The Room on 3 kertaa näytetty vai 4 kertaa. En ole täysin varma nyt tällä hetkellä, mutta niin kuin, se on aina ollut loppuun myyty näytös. Ja eikä syyttä, koska tällähän on niin kuin kyseenalainen mainen maailmassa tällä leffalla Tommy Wiseaun 2003 ohjaavansa Roomissa, että tää on niin kuin monen mielestä kuulemma niin kuin huonoin elokuva, mitä on ikinä tehty. Mä oon eri mieltä tässä, siis niin kuin, huonoutta on niin kuin monenlaista, mutta täytyy kyllä sanoa, että Tommy Wiseau tekee kyllä huonoudesta niin kuin taidetta. Mä oon nähnyt kyllä paljon roska-elokuvia aikanaan, niin kyllä. Siis mulla on ilmalta hyllyt täynnä siis roska-elokuvaa, kalkkunaa, trashia, undergroundia. Mutta The Room on kyllä niin kuin oikeastaan omaa luokkaansa. No, mä en sano, että tää on huonoin elokuva. Siis mä oon nähnyt paljon teknisesti heikompia elokuvia, paljon enemmän what the fuck-elokuvia, mutta en ehkä yhtä tommoista filmiä. Mikä niin kuin tuntuu siltä, että se olisi niin kuin jonkun keinoälyn tai humanoidin tekemä, koska se on niin kuin tosi uniikilla tavalla niin kuin huono. Eli siis mä yritän nyt selittää, miksi se on huono. Siis tää on ihmissuhde-elokuva, eli tässä on niin kuin tää Tommy, jolla on muija, ne on menossa naimisiin, ja sitten se muija pettääkin sen parhaan kaverin kanssa tätä Tommya sitten, ja näin poispäin. Tosi basic tarina. Mutta kaikki hahmot tässä leffassa käyttäytyy kuin he olisivat toiselta planeetalta. Niin kuin, siis ilman sitä, että sä olisit itse katsonut tätä elokuvaa, se on tosi vaikea selittää, niin kuin sanoin, että mitä mä tällä tarkoitan, mutta niin kuin, siis ehdottomasti suosittelen sen katsoa. Mutta ei ehkä kannata sitä katsoa niin kuin yksin kotona, vaan se nimenomaan on nähtävä isolta kankaalta ja nimenomaan tommosessa Cinemadrome-yleisössä. Mun on pakko antaa sinne niin kuin, tosiaan sinne niin kuin Cinemadromeen kaikille yleisössä olleille kiitokset, koska kuinka tietysti ei kaikki välttämättä tykkää tämmöisestä hullabaloo-meiningistä elokuvasalissa, mutta siellä on kova meininki, eli siis jengi on niin mukana siinä ja ne on nähnyt, kaikki on varmasti nähnyt tämän leffan monta kertaa ja siellä heitetään lusikoita, siis sen takia tässä on tapana tässä elokuvassa heitellä muovilusikoita, aina kun täällä näkyy valokuvaraameissa lusikoita. Jostain syystä täällä niin kuin näiden ihmisten talossa, tämän Tommyn talossa, on tauluja lusikoista. Tai valokuvia ja tauluja lusikoista. Niin kuin, en tiedä miksi. No mutta se on se vaan se yksi perinne. Ja sitten toinen perinne, mikä tässä on, niin on laskee montako kertaa ne heittää toisilleen koripalloa. Tää oli mun mielestä uutta. Mä en muista, että oliko aikaisemmissa näytössä tämmöistä, mutta niin kuin, it's very interesting. Mä en muista, mihin se luku päättyy, mutta niin kuin, kyllä se varmaan useamman 10 kyllä oli näitä. Että niin kuin Tommy Wiseaun mielestä niin kuin amerikkalaiset heteromiehet, ne ei mitään muuta tee, kun niin kuin heittelee toisille amerikkalaista jalkapalloa. Että sillain niin kuin, teekö, niin kuin, amerikkalaiset heteromiehet bondaa. Se on tietysti,
Joo. Joo, kyllä. Ja niiden tarvii heitellä tosiaan sitä niin kuin hääpuvut päälläkin ja kaikkea tämmöistä. Eli siis tästä löytyy, The Roomista löytyy niin paljon videoita YouTubesta, että ne kannattaa katsoa, missä mennään niin kuin enemmän näihin yksityiskohtiin. Ja jumalauta, siis tämä on semmoinen huono leffa myös tämä The Room, että tästä on jopa tehty oma elokuvansa tämän, niin kuin, tämän elokuvan tekemisestä. Eli siis mä puhun tuosta Disaster Artistista, mikä on James Francon ohjaama ja James Franco näyttelee siinä tätä Tommy Wiseauta. Niin tää on niin vaikutusvaltainen elokuva. Mutta siis ei se mun mielestä siinä mielessä, siis se on teknisesti ihan ok, se on ihan hyvin kuvattu. No mä en oikein ole varma siitä kattotasanne green screen hommasta, mutta muuten se on kuitenkin ihan pätevästi leikattu ja ihan pätevästi kuvattu. Eli jos verrataan vaikka tämmöiseen toiseen suurelokuvaan, minkä mä ehdottomasti haluaisin kyllä niin kuin vaikka ensi syksyn Cinemadromeen, Dangerous Men. Siis se on niin kuin mun mielestä paljon huonompi. Tai jos vaikka me mietitään jotain Amerikan samuraita, tai esimerkiksi jotain, niin kuin, nyt puhutaan niin kuin oikein tosi ryönästä, niin kuin esimerkiksi joku indonesialaisfilm tai filippiniläisfilm, Killing of Satan tai Psycho from Texas, niin siis näitä on, niin kuin, lista on loputon, mikä on varmasti kyllä niin kuin oikeasti huonompia kuin The Room. Mutta niin kuin, jostain syystä tämä The Room, siis no, en mä nyt oikein pidä sitä niinku erikoisenakaan, miksi tästä on just tullut semmoinen, koska niinku on se, ja sitten The Room on tosi viihdyttävä, varsinkin kun se kattoo tollaan, niinku mä en osaa, varsinkin kun se kattoo tollaan niinku yleisön seurassa, mä en osaa sanoa sitten, että miltä se tuntuisi, jos sen kattoisi yksin kotona, ei välttämättä oikein yhtään miltään, mikä taas on eri, taas, niin kuin jos vertaa vaikka johonkin niin kuin justiin Killing of Satanin tai johonkin, niin se on semmoista what the fuck kamaa, että niin kuin, sen kyllä varmaan niin kuin itse yksinäänkin viihdyttää, mutta en mä tiedä, siis pistäkää kommentteihin tonne alas, että jos te olette joskus kattonut yksin kotona The Roomin, niin toimiiko se kokemuksen samanlailla, siis jos teillä on vielä vertauskuva niin kuin tämmöiseen julkiseen näytökseen, niin, tota noin, niin aina vaan parempi. Mutta The Room on kyllä semmoinen, kyllä se on niin kuin, Kyllä mun täytyy antaa The Roomille kyllä kans niinku 5 tähteä, niin kuin mä annoin viimeiselle partiopojallekin 5 tähteä. Ihan vaan sen takia, kuinka viihdyttäviä nämä näytökset kyllä on kaikessa sekopäisyydessään. Että kyllähän siinä, kun tölkit sihahtelee ympäri salia ja sitten niitä alkaa muovilusikoita lentää siinä, niin kyllä siinä täytyy sanoa, että niinku siinä on kyllä niin kuin, edes parhaillakaan kotiteatterilla ei pääse kyllä yhtään niin vastaavaan kyllä niin kuin viihdyttävyyden tasoon kuin mitä tuommoista voi kokea sitten niin kuin tämmöisen yleisön parissa. Ja kyllä minusta tuntuu, että olen hyvin onnekas, että olen päässyt tämän kokemaan näinkin monta kertaa kyllä, koska niin kuin voi olla, että moni ei elämänsä aikana tule ikinä kokemaan semmoista, ja voi olla, että moni ei välitäkään semmoisesta. Voi olla, että moni on täysin eri mieltä siitä, että tämmöiset elokuvat pitäisi katsoa yksin rauhassa kotona ajatuksella, mutta mun mielestä kyllä The Room on omiaan kyllä niin kuin tämmöiseen niin kuin kaikessa sekopäisyydessä niin kuin äärimmäisen sekopäisen yleisön kanssa nautittavaksi. Se on ihan varma. Eli 5/5 kyllä The Roomille heilahtaa helposti. Ja siis tosiaan mä en niin kuin tässä mini-arvostelussa edes muuta kuin raapassu vähän jäävuoren pintaa, että siinä niin paljon niin kuin niitä what the fuck-kohtauksia, ja siinä on niin paljon niin kuin quotattavaa, tiedätkö? Niin paljon niitä laineja, mitä voisi quotailla. Esimerkiksi hi doggy, tai että you're tearing me apart, tai että niin kuin, that's bullshit, I did not hit her, that's bullshit, I did not. Niin nämä kaikki on kyllä semmoista kultaa, että niin kuin ne, jotta tästä voi nauttia, niin on pitänyt nähdä kyllä tämä elokuva, että niin kuin ehdottomasti ensi vuonna, jos se näytetään Dromessa, niin, tai missä päin nyt maailmaa saatut eläänkään, niin jos siellä sun lähettyvillä näytetään The Roomia, niin käypä se nyt ainakin kerran elämässä katsoa. Niin et kyllä tule pettymään varmasti. Tai ei se varmaan ainakaan kylmäksiä tänne, kun mä uskaltaisin sen väittää. Joo, mutta semmonen oli Cinemadromen eka päivä sitten tänä niin kuin vuonna 2019 syksyllä, ja
kyllähän täytyy muutenkin sanoa tästä Cinemadromesta, että siis se on siinä mielessä hieno konsepti, että siinä on tämä ravintola, kafe, Arthouse Cafe Niagara on siinä sen kyljessä, vähän niin kuin toimii tämän elokuvateatterin aulana. Ja koska Cinemadromeen tulee paljon niin kuin näitä esimerkiksi nettifoorumilta tuttuja tyyppejä tulee, että ainakin mulle se on, siis, ja mä ajattelin, että monelle muullekin on semmoinen myös, niin kuin, paitsi että siellä katsotaan hyviä leffoja, niin kuin semmoinen, myös semmoinen sosiaalinen tapahtuma. Että siellä näkee tuttuja ja siellä, vaikka ei menisi edes kattoon kaikkia leffoja, niin sä silti voit jäädä sinne, niin kuin, tiedätkö, sinne baarin puolelle sitten, jos sun mielestä tulee huono filmi, niin älä mene katsomaan, voi jäädä siihen baarin puolelle vähän hengailemaan, ottaa vaikka lasi viiniä tai olutta tai ihan vaikka teitä ja katsella, mikä siellä meininki, koska siellä meininkihän on hyvä siellä baaringin puolella, koska siellä baarin kankalta näytetään kaikkea sitten näitä public domain-leffoja, tai pyörähtää Night of the Living Dead, jos en väärin katsonut tässä viime festareilla, ja sitten myös Leon Klimovskin Paul Nashun tähdittämä espanjalaiskauhu Zombien verikosto. Kyllä, että kyllä siellä on vähän joka lähtöön kaikkea kamaa, että niin kuin ehdottomasti kannattaa tulla poikkeamaan siinä. Mutta hei, huomenna mä puhun sitten seuraavasta elokuvasta, mikä oli se oli Wizard of Gore. Joo, Hershel Gordon Lewisin Wizard of Gore. Joskin mä en sitä nähnyt, mutta mulla on siihen kyllä on backup-suunnitelma, joten tulehan huomenna paikalle ja muista, että seuraava Cinemadrome on 15.2.2020 ystävän päivänä tai sen tienoilla. Ja muistahan tilata tämä kanava, niin sinulle tulee muistutus ja paina sitä kelloa siinä, niin tulee muistutus aina uusista videoista. Kiitos, että katselit. Kiitos, että olet hengessä mukana. Bujaa!